rakkautta. Maideita. Me ollaan... Apua! Tuuli. Iu. Niin, ollaan nytten käytiin kaupassa siis ostaa vähän vauvaruokaa ja pillimehua. Joo. Ja nyt me ollaan sit lähdössä sinne miksikä sitä nyt sanoo? Sydämi. Sinne keikkatsydämiin. Ja pitkästä aikaa My Day, koska meiltähän ei ole tullut nyt My Dayta. herran aikoihin. Fanit odottavat ja me ei anneta. Niin. Ja terveisiä Kertulle. Oli kiva nähdä. Kyllä. Ja Eetulle. Ja Eetulle, jos tätä katsot, niin hei hei. Toi kuulosti nyt siltä, että hän on kuolemassa. Hän on elossa. Hän on Hyvinvoiva. hyvin Ja ruskea. ja ruskea. Piti siitä mainita, mutta nyt vähän oli nopea tapaaminen. Ja Ollaanpa muuten kyllä häkkäin. ollaan kyljet täällä. Mut joo, me mennään nyt sinne keikkatsydämiin. Me metsästämme Ruoholahteen ja me ollaan jo kerran metsästetty. Ei osata, kohta jäädään auton alle. Ja ai saakeli, säikähdin. Nyt me lähdetään sinne ja katsotaan seuraavaksi keikkaklippejä tai lisää meidän pälpätystä. See you soon. Me ollaan nyt täällä ihmetilassa. Täällä on oikein punainen matto ja kaikkea. Ja joo, nyt me lähdetään vessaan. Mulla on kamala pissähätä. Nyt istuu tämmösille ihme penkeillä, upottaville penkeillä. Tuolla on joku Mika puhumassa. Niin me ei nyt jaksettu sitä Mikaa. Niin me tultiin tänne käytävään. Täällä onkin vähän kylmä. Mut joo, sitä turistia niin kuin me haluttais tässä, eikä sitä Mikaa. Herra jestas. Outoa kelaa koko pro meni delaa. Sä onko mulle jättirintaa? Välilaifi antaa, välilottaa. Ihan mitä vaan tulee vastaan, niin mä meenään vielä. Mitä? Ja mitä? Mä oon kyllä synyt myöhemmin. Noita maailmaa, ei oltu näin. Ja mä olen tunne. Pystyisin mut se ei ois niitä nytkin jos ei ole kiireinen nainen. Minä kiireinen mies. Elämä loppu seinä, sitä kipeillä mies. Kuin paljon saat vanni suuraa. Meneks hurruu, kun jengi hurraa. Sun yks hitti se ei tee vie uuraa. Mun aika, niin kun taikoriin. Oh my god. Onpa hiukset jotenkin nyt hassusti. Mutta siis keikka oli hauskaa. Siellä oli ihan sikana kaikkia artisteja. Ketä kaikkia? Nyt lähtee luettelo. Average Kid Luke. Lukas oli. Sitten oli Ares. Sitten oli Isaksene. Sitten oli ja Rea Zipota. Ja Shirley. Ive. Ja Ive. Oikeesti Ive. Elastinen. Ja Oliko se siinä? Korelon. Ai niin, mä unohdin hänet. Joo. Mulla ei hänen olemassa. Ehkä ne oli siinä. En muista. Luultavasti tossa oli kaikki. Mutta siis oli hauskaa. Joo, niin nyt me ollaan kävelemässä täältä Ruoholahdesta. Me oltiin ihan sikakauan narikoilla. Me oltiin jo ihan sillä tapua, että me lähtee 10 tunnin juna. Ja se on siis nyt 15 vaille. Niin me oltiin ihan, että apua, että ei me keretä. Nyt tulee kiire. Että, niin, että nyt että mitä me tehdään, että koska sit joutuu tunnin ottaa ja kaikkea. Mutta Onpa outo haju. on. Nyt on. Nyt me kerettiin ihan hyvin, joten
kaikki hyvin. Ja hurraa! Mikä se on?